Joopa joo. Kyllä. Jos vähän muistelisi taas menneitä. Joo. 70 luku, iloinen 70 luku. Joo. Ja kummitusjuttu. Se on jäänyt minulle vaivaamaan läpi elämän. Selitystä ei kyllä löydy. Tuolla vähän matkan päässä on se semmoinen korkea kukkula. Ja sen alarinteellä siellä ihan järven rannassa on semmoinen rakennus. Ja sen ympärille on rakennettu sitten betonista semmoinen suojavalli, ettei sieltä mäeltä tule mitään kiviä ja semmoisia maavyörmiä. Ja sitten se rakennus on siellä siinä niin kuin tavallaan sen suojavallin sisällä. Karkeata sepeliä oli laitettu sinne sitten, että molemmista päästä sitten oli aukko, ihan pääsi sinne ympäri kiertämään sen, että sen rakennus jäi sitten siihen niin kuin keskelle. Joo. Sitten yksi kaveri lähti, tai se lähti mopolla töistä sitten, ja me sovittiin, että niin haijaa vähän evästä ja ajetaan sinne kyseiselle paikalle, joo. Ja oli semmoinen kesäinen yö, kun ilta, kun neljältä pääsi töistä, niin se haettiin sitä syömistä vähän kuin juomista, mitä se oli. Ja päästiin paikalle, että korkataanpas siinä saman tien. Juman kautta alkoi kuulua askeleita. Ihan niin kuin sisällä siellä välikössä, kun minä sanoin, että sitä sepeliä on siellä, että sen sepelin päällä niin kuin ihminen käveli. Ja oikein niin kuin painavat askeleet oli ja katsottiin vähän toisiamme silmiin, että mikä se on kupletin juoni. Mutta eihän siitä saatu selviä sitten lopulta, kun minä annan merkkiä, että menepäs tuonne toiselle puolelle päähän ja tätä vallin reunaa ja betonin reunaa ja minä olen toisella puolella. Katsotaan, että minkälainen hyypiö sieltä tulee. Mutta ei siitä tullut ketään. Mutta askeleet kuuluu koko ajan. Että niin kuin semmoisella karkealla sepelillä olisi oikein isokokoinen ukko astunut. Siinä ruvettiin vähän miettimään, että olisikohan viisainta meidän lähteä. Joo. Niinhän myö lähetti. Rupesi pelottamaan. Se jäi selvittämättä kyllä sitten, että mikä se askeleet, se äänen aiheutti. Herran jestas sentään, niin tämä on yliluonnollista, tai kerta kaikkiaan yliluonnollista. Joo. Joo, pistetään poikki tämä, ei tätä kukaan usko, mutta näin se kuitenkin oli. Joopa joo. Tämä tarina on myöskin tosi. Kesäinen sunnuntai-iltapäivä. Ajoin tuonne venesatamaan. Siellä on sitten siihen aikaan semmoinen kesäkahvila. Siellä on joskus aina porukkaa paljon siellä ja minä ajelin sinne ja siellä on sitten yksi kaveri, mersumies. Ja minä sanoin Jyrki Boylle, että lähdetään aamuyöstä lähde kuskeksi niin Helsinkiin. Se sanoi, että kyllä se vaan kävisi, mutta kun hän on
iltavuoro menisi multa mä töihin mentävä. Mä sitten, joo, annetaan sitten olla ja annahan olla. Minä olin jo ajanut kotiin ja sitten tuota, olin jo kotona. Ovikello soi, niin Jyrki poi oli oven takana ja tuli sitten sisään. Ja se tuota, sanoi, että hän soitti työkaverille, että se tekee hänen vuoronsa aamuvuoron jälkeen sen hänen vuoronsa sitten heti. Ja sanoi, että niin mihinkä aikaan lähdetään. Mä sanoin, neljä aikaa viimeistään tulet aamuyöstä, aamusta. Joo, niin hän tuli. Ja tuota. Sillä oli semmoinen 300 diesel-mersu. Joo, ja tuota, sitten lähdettiin menemään. Hirvaskankaalla otettiin löpöä tankki täyteen. Ja kun minulla oli semmoinen virkamatka kysymyksessä, niin minä tuota, maksoin kanssa viulut siitä sitten. Ja toki sain sitten sponsorilta takaisin nämä kulut kaikki. Ja no, sitten lähdettiin sieltä Hirvaskankaalta, kun saatiin tankattua. Joo, hyvänen aika. Ja tuota, ennen vehniä sitä pitkää suoraa, niin minä sanoin Jyrkipoille, että nämä dieselit on vähän semmoisia niin kuin jyriä. Että ne ei oikein niin kuin liikaa. Jumalauta, kun se löi tallan pohjaan, niin sitä lähettiin eikä meinattu. Joo. Ja sitten tuota, Helsingissä sitten oltiin jo vissiin 7:30 aikaa aamusta. Ja tuota, 8:00 oli mulla vastaanotto siellä firmassa ja sovittu aika ja tuota, ja. Sitten tuota, ei mulla mennyt siellä sitten kuin 45 minuuttia siinä koko hommassa siellä. Sitten minä sanoin Jyrkipoille, kun lähdettiin tuota, taikka minä ensin piti pyytää tuo käyntitodistus sieltä, että saa matkalaskun tehdä sitten. Niin minä sitten sanoin Jyrkipoille, että tuota, lähdetään Helsingin raitilla kahtomaan, mitä siellä oikein on. Se sanoi, että eihän tykkää ajoa Helsingissä. No mehän ollaan Helsingissä. Niin, mutta keskustaa en lähde. Joo. No, sitten lähdettiin painelemaan tuota kotia kohti. Ja Lahden moottoritiellä sitten oltiin jo menossa. Kova helle oli jo siinä muotoutunut aamupäiväksi. Tuota, Jyrki poi paineli menemään melkoista vauhtia. 180 oli mittarissa. Se ohitti sitten tuota mustan mersu. Siellä sitten joku iso patu sitten 500 mersulla meni eteenpäin meidän eellä. Ja tosiaan se Jyrki poi pyyhkäsi sen ohite ja jäi mieleen sen 500 sen mersu kuski, kun tuota se oli tietysti nukuksissa ja aurinko lämmitti selkään, niin tuota. Se vasempaan kätteensä sillä nojasi ja sitten tuota, niin se ei tajunnut ollenkaan, että mikä piru meni hänen ohitteen. 180 oli meillä vauhtia, se Jyrki poi pyyhki sen ohite ja tuota, annahan olla. Vähän ajan päästä se ukko tietysti heräsi, että niin. Joo, kuten sanottu, niin se ukko heräsi ja tajuntaan iski, että jumalauta. Tuommoinen vanha mersun kopparuman ohite. Se kun lähti ohittamaan, niin se meni kerralta, että niin kertalaakista jäätiin kuin enoveneestä.
Joo. Kyllä se meni lujaa. Pitkästi yli 200 täytyy olla sillä vauhti, kun se meidät ohitti. Joo, ja se on semmoinen juttu sitten, että me oltiin jo sitten varttia vaille 12, minäkin olin tuossa Porstuan pielessä. Joo, sukulaisia oli käymässä ja ne on ollut sillä aikana äit lähtenyt mukaan niiden ja tuonne rantaa uimaan. Sitten kun ne tuli, niin ei ne uskonut, että kun minä istun sohvalla ja videolta katon jotain elokuvaa. Joo, mutta se on sitten kuitenkin se käyntitodistus, niin. Todisteena, että käyty on. Joo. Polttoainetta kyllä meni aika railakkaasti. Minä ajattelin jo ennen kuin lähettiin, että kun diisseli kone, niin se on halvempaa ajaa, mutta ei siinä ollut. Jumalauta, kun tuli kauhea määrä poltettiin bensaa, niin taikka sitä dieseliä, niin joo, että semmoista juttua. Tulipahan vaan noin joo, pääsin versuautolla oikein kunnon vauhtiin. Ees joskus. Joo, ei tässä tämän kummempaa ihmettelyä tarvita enää. Näkemiin.